Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki. Tervetuloa kaikkien aikojen kisa katsomoon. No shirt, no shoes, no dice. Eli ei kenkiä, ei paitaa, ei palvelua. Me ollaan Artukassa aika liberaaleja kavereita ja omataan tämmöinen mukamas nyt sitten vapaa maailmankuva, mutta joku raja silläkin, eli älä kuuntele tai tätä ohjelmaa ilman paitaa, ilman kenkiä, tai muuten siitä ei oikein tule mitään. Paitsi jos on kesä ja olet terassilla. No, se on tietysti eri asia, mutta tämä on 23 minuuttia, hän on Arto Koskelo, mä olen Jussi Heikälä. Tervetuloa jälleen mukaan. Kesämiehinä täällä keskellä pakkasta ollaan. Päivän aihe on seuraavanlainen. Sosiologian ja kriminologian professori Jukka Savolainen tekee sillä tavalla hassusti, että sanoo asiansa melko lailla suoraan, siis ihan ilman kiertelyä. Akateeminen valtavirta ei kykene maahanmuuton avoimeen ja kriittiseen tarkasteluun, hän toteaa. Mitä kaikkea professori sanoo? Hieman tulenarassa kolumnissaan, sitä käydään läpi tämän päivän jaksossa. Kuten myös akvaariopäivitystä, jota on toivottu, mennään siihen kohta. Tänähän marraskuun viimeinen päivä, tietää palkkapäivää monelle, tietää joulukalenteri avaamista huomisesta eteenpäin ja <coughs> saattaa olla, että osa kalentereista omaan ne luukut tälläkin päivällä jo. Riippuen vähän, vähän Mutta semmoinen homma tähän väliin, että yrittäjä. Miltä kuulostaisi ihmisen kokoinen pankki ilman raastavaa byrokratiaa? Aika hyvältä vai? pankkitoimintaa pienyrittäjän kokoisessa mittakaavassa. Se on kredin homma pähkinänkuoressa. Pienyrittäjänä kassavirran hallinta aiheuttaa välillä ylimääräisiä sydämen tykytyksiä, kun maksuja pitäisi kuitata, vaikka laskua vasta lähetellään. Olisi sitten kyse tonnista tai isommasta summasta. Anna Kredin auttaa sinua, hyvä pienyrittäjä, selviämään loppuvuoden karikoiden läpi. Ja muuten pienyrittäjille ensimmäiset Kuukaudet lyhennysvapaina. Ota homma haltuun. Alapuolella on linkki, josta saa lisäinfuu. Nyt vähän pahoittelun kaltainen ääni on tänään vähän maassa. Lentsu yrittää iskeä sisään, mutta ei tässä hidastaa. Kaksi kolmonen tulee läpi tuiverruksen ja lumipyryn. Mm -hmm. Katsotaan, miten herroille käy. Toivottavasti paremmin kuin Jussi Heikelän akvaariolle. Minä olisin sanomassa, että minun akvaariossahan se valitsee trooppiset olosuhteet, mutta sekään ei ole poistanut katoa. Ää, muutamille lajeille on käynyt niin sanottu lopullinen kokonaisratkaisu. Nyt täytyy ehkä muistuttaa katsojia ehkä itseäkin vähän, että oli aika, jolloin Jussin akvaariota seurattiin herkeämättä melkein mm. joka viikko. Ja sen Joo. jälkeen jostain syystä tuli useiden kuukausien tauko. Minä sitä sitten kyselin, kun katsojatkin sitä ihmetteli, että mitä kuuluu Jussin akvaariolle. Ja tänään Heikellä on luvannut vähän paljastaa. Että no tällainen on. lyhyt tiiseri, teaser traileri. Nyt niin jokainen voi varmaan arvata, että akvariolla ei ole mennyt hirveän hyvin. Tai kalasto on ollut kusessa. Tarkemmin sanottuna, mähän ostin sinne vähän uutta populaatiota ja uusia kasveja ja kaikkea, mutta se ei mennyt hirveän hyvin. Niin, nyt vaikuttaa eli... siltä, että tämä malthuusialainen ansa toteutui ihan käytännössä, että populaatio vissi kasvoi sitten hallitsemattoman kokoiseksi. Sä hoidit niitä niin hyvin, että mi miljoona kaloja oli lopulta miljoona ja sitten kaikki delas. Ei ole miljoona kaloja. Tämä oli vaan mun veikkaus. ei, ei ole mutta nämä ne on tetrat ovat osoittautuneet aika sitkeäksi lajiksi ja pari, pari tuota, pohjamonniakin. Plus sitten, mulla on yksi tällainen asukki siellä, sellainen tumma, pitkulainen kaveri, joka yleensä vetää pelkästään takaseinässä. hän on tällainen hyvin introvertti. Ei uskaltaudu ihmisten ilmoille. Kunnes sitten, oliko tämä nyt toissa päivänä, kuulin, mä otin lyhyen videon pätkän, niin tämä Jantteri tuli ihan pokkanaamalla kautta pyramidin yläosaa no, oh, on. Silop... on, silmät selässä. Yhtäkkiä se huomaa, että ei vittu, kytät. Ja mitä te, se ja kehaneen? Haneen, joo. Tuossa mm. se mm. ja pyramidi. Tätä, mistä, mistä eläinkaupasta sanoi hommaa? No, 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 Onko se edes eläinkaupasta alkuunsakaan? Mutta sä oot sinne halunnut kaikenlaista tällaista kivaa kiinalaista rihkamaa, josta siis nämä monnitkin diikkaa. Mm. Voi olla taivanilaista rihkamaa myös. Tota, öö, kasveja oli paljon. Alun perin ja Mani ja tässä tota, sitten heitellyt mäkeä sieltä, mutta mulla on nyt suunnitelmissa niin sanottu toinen aalto. Eli, eli tässä pitää sekä uutta kasvustoa että, että sitten kalastua, kun levästö on saatu niin kuin hallintaa. niin se valtas koko akvaario. Niin, mulla oli siis, mutta mä sammutin sen jälkeen valot niiltä, niin sitten ei levät enää kasvanut. Plus mulla on yksi sellainen sukarapu siellä, joka imuttelee niitä leviä. Se Iha, on hyvä duuni, erittäin, hyvä duuni. Erittäin hyvä hankinta. Tapaistaanko tuota, tällä tuotantokaudella vihdoinkin siihen kliimaksiin, missä se hommaat sen tappajakalan? Mulla mikä oli, se oli sellainen jo taistelukala. jo? taistelukala oli jo, mutta se sai joku pöhön ja se, siitä tuli sellainen niin kuin aika iso. Ja sitten sille kaveriksi kultakalan, eli klassikon. Mm -hmm. Ja sitten selkeä, me saadaan katsoa sitä matskua, kun toinen syö toisen. Mm -hmm. Joo, katsotaan mitä voidaan kehittää, mutta jotain näyttävää ehkä on tulossa. Mutta tämä siis nyt akvaariosta siirrytään tähän pääaiheeseen, joka on äh, aika herkullinen. Juu, tämä on tuota, tämä professori Jukka Savolainen mennyt avaamaan sanaisen arkkuunsa verkkouutisten kolumnissa. Hän on tosiaan sosiologian ja kriminologian professori. Wayne State yliopistossa Yhdysvalloissa, Jukka ö, professoroi. Ja tota, tällä kertaa nyt sitten verkkouutisten julkaisussa ö, Savolainen ottaa kiinni siihen, että tämä Suomen Akatemia, jonka tutkimushankkeita mekin ollaan tässä lähetyksessä useasti siteerattu, lähinnä ihmetelty niitä otsikoita ja jaettavia rahasummia, niin äh, ihan pokanamalla ju juge heittää, että äh, tässä saattaisi olla jotain sellaista, mitä mä sanoisin, agendalla tehtyä tutkimus päätöstä. Vähintäänkin pientä painotuseroa, että minkälaisilla näkökulmilla ja viitekehyksillä aihepiiriä lähestytään, minkälaisilla ei. Hän toteaa, että tuota, tämä maahanmuuttoon liittyvä tutkimusohjelma, jota hallitus nyt laittoi Holdille, niin se lykkäminen oli hänen mielestään oikea päätös, koska akateeminen valtavirta ei kykene tärkeän aiheen avoimeen tarkasteluun. Eli hän sanoo, että siellä on nyt sellainen ongelma, mitä pahat kielet ja populistit on ehkä vähän, äh, vähän niin kuin arvelleetkin, että jotain häikkää siellä nyt tuntuisi olevan siinä tavassa, millä jotkut asiat ja näkökulmat tunnutaan ohittavan, kuten esimerkiksi sellaiset negatiiviset lieveilmiöt, jotka voi maahanmuuttoon liittyä positiivisten lisäksi. Opetusministeriö pitää Juka mukaan tietokantaa Suomesta tehtävästä tutkimuksesta. Ja hän oli itse käynyt penkomassa, niin 82 erilaista tutkimushanketta löytyi, jotka liittyy tähän maahanmuuttoteemaan. Ja, niissä tarkastelin muun muassa tässä tulee nyt näitä tutkimusotsikoita. Rasismin ja rakenteellisen syrjinnän vastaista sosiaalityötä, pakolaistaustaisten miesten poliittisuuden ymmärtämistä ja osallistumisen käytäntöjä turvapaikanhakijoiden vastaanotossa. No tuossa ei nyt sitten sohaista murhaispesään. Ei käsitellä esimerkiksi sitä, että tietyt rikostilastot on Vähän antaneet osvittaa tässä jo pidemmän aikaa. Aa, kyllä. Jukka löysi yhden hankkeen, missä myös tämä rikollisuus oli teemana. No niin. Ja kuinka ollakaan, se ei koskenut suomalaista yhteiskuntaa laisinkaan, vaan rauhan säilyttämisen käytäntöjä väkivaltaisella Meksikon ja Yhdysvaltain välisellä rajalla. Niin se ei sitten ollut Suomessa laisinkaan se keissi. Hän tota, toteaa kolumnissaan näin, että kirjoitin kanavalehden artikkelissa vuonna 2021... En pidä mahdottomana, että tulevaisuudessa oikeistopopulistinen populistinen hallitus voisi Suomessakin puuttua akateemisen maailman ylilyönteihin, ennustukseni perustui näkemykseen, jonka mukaan merkittävä osa yhteiskuntatieteellisestä tutkimuksesta on ideologisesti vinoutunutta ja metodologisesti kelvotonta. Ja hän lisää olisi naivia olettaa, että kansalaisten moraalia ja tervettä järkeä loukkaava toiminta voisi jatkua loputtomiin. No aika pitkään se on kuitenkin jatkunut, ainakin nyt sitten tämän todistusta aikan perusteella, mitä Jukka eteemme läväyttää. Hän mainitsee terveen järjen, joka on tietysti sellainen vähän tuota, mitä nyt sanoisin, populistinen väite. Ehkä liittyy jollain tavalla vihapuheeseen, sitä ei yleensä saisi näissä yhteyksissä nostaa esille. Sillä on sitten päästy kilpipuolustukseen, että kritiikkiä oikeastaan voi esittää, jos ei ole akatemian sisällä jos taas olet akatemian sisällä, et esitä kritiikkiä, koska tutkimusrahoituksessa on kiinni siitä, että pidät suusi tukossa. Tämä se kuuluisa Sauli Niinistön tolkun ihmisiä, josta hän sai aikamoisen määrän vinoilua. Kuulemma tolkun ihmiset, jotka Niinistä nimesi Niin, niin ne on kaikki rasisteja. Mainitsen, että sen sijaan, että olisi panostettu esimerkiksi jengitutkimukseen, tutkimukseen puhutaan varmastikin näistä katujengeistä, joissa tuntuu olevan painotuksia, niin KY-toimikunta on tukenut maahanmuuttajakeskeisiä hankkeita, esimerkiksi otsikoilla Queer-siirtolaisten poliittiset subjektiviteetit ja kehollisten kohtaamisten politiikka turvapaikan hakemisessa vaikuttaa melko tuota esoteeriselta näkökulmalta, vähän postmoderni, poikkileikkaava, monitieteellinen kulma. En nyt ole ihan varma, että onko tämä sitä kaikkea relevanteita tietoa, mutta toisaalta mun ei onneksi tarvitse olla päättämässä näistä rahoituksista. Mutta Savolainen mm. näkee tässä ehkä mahdollisia ongelmia kiinni. Joo, ja sitten kun Savolainen nostaa tässä tekstissä sen, että kun meidän naapurimaassa, on ehkä kuitenkin Euroopan ongelmallisin tilanne, mitä tulee jengiväkivaltaan. Ja, ja aseväkivaltaan, se on kyllä huikeaa. Niin. Ruotsista on tullut se maa, missä paukutellaan eniten ja välillä osutaakin. Niin sitten kukaan Suomen akatemiassa ei ole rohjenut antaa. Mehän nyt ei tiedetä, kuinka monta tällaista pitsiä on tehty. Eli, eli näitä tutkimushankkeita on saatettu ehdottaa. Ja toki niitä voi tehdä myös ilman niitä tutkimuksia, myös ilman Suomen akatemian rahoitusta mutta siitä ei ole tietoa, että mitä kaikkea on ehdoteltu. Sen sijaan niitä ei niin tunnu olevan, niin se on vähän hassua. Niin kuin Savolainenkin tässä sanoo, niin että et jos kerta naapurissa asia on fubar tai fubarish vähintään. No joo. Ni, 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 tai on se aika fubar. tai täällä olla ihan kunnolla. Full blown fubar. Ja, niin. ja kun yleinen tietoisuus kuitenkin tuntuisi olevan 2023 ihan niin kuin kaikilla laidoilla, että kyllä se kytkeytyy tuohon maahanmuuttoon ilmiönä, niin tästäkö nyt sitten ei saisi tehdä tutkimusta? Öö, en tiedä, onko näin, mutta ainakin jos katsotaan, mitä tutkimusta on tehty, niin siltä vaikuttaa. Öö, Toisaalta no, mitä... mitä turhaa tutkia, jos kerta mitään löydettävää ei ole? Ymmärrätkö? Kaikki on hyvin. Niin. Move along. Jos vaan ollaan hiljaa, niin eikö kaikki ole silloin hyvin? No mistä tässä Savolaisen mukaan voisi olla kyse? Hän toteaa, että ideologisesti suvaitsematon ilmapiiri johtaa itse sensuuriin. Miksi akateemiset tutkijat ovat laiminlyöneet maahanmuuttaja-nuorten rikollisuuden tutkimusta? Keskeisin syy lienee tutkimuskohteen arkaluonteisuus. Tiedeyhteisössä hallitsee punavihreä maailmankuva. Voiko sitä nyt enää sitten suoremmin sanoa? Mä en tiedä, se siitä, että kun hän kuitenkin sitä pitää professuuria Yhdysvalloissa, niin uskaltaa vähän tökkästä, että, että jos kaveri olisi niin kuin Helsingin yliopistolla kirjoilla, niin mitä sä luulet? Tulisiko tätä, tätä tekstiä yhtä sujuvasti? Välttämättä ei tulisi. Ja tästä tulee hmm. vähän mieleen tämä tuota raamatun sanonta, että kukaan ei ole profetta omalla maallaan. Suomalainen mediahan ei varsinaisesti ole rakastanut tätä Bengt Holmströmiä. Mm. Taloustieteilijä, joka sai siis Nobelin työstään. Niin. Niin, niin sanotun Nobelin. Niin sanotun Nobelin, niin. Se on <laughs> kuitenkin talous, siis... Oma. Mutta niin. tota, Joo, mennään tuohon jo. <laughs> mutta hän on kuitenkin ihan niin kuin johtavia ajattelijoita omalla sarallaan, mutta mun mielestä suomalainen media on ehkä vähän alikäyttänyt hänen että Mieluummin on löydetty Sixten Korkman kommentoimaan asioita. Ja siihen saattaisi liittyä tämä, että, että hän työskentelee siellä Yhdysvalloissa, ja on aika markkinan myönteinen eikä kovinkaan punavihreä näissä kannoissaan. Niin. niin. Olisiko tässä sama ilmiö, että sikäli kun ollaan Suomen ulkopuolella, niin uskalletaan olla vähän vähemmän vasemmistohegemonian myötäkarvaan silittäviä. Amerikka on paha paikka ihmisille, katsokaa vaikka Nalle Vaaruusia. Hän kuitenkin, tarmoa uhkoen vielä, oli vanhan valtaamishengessä mukana, en osaa sanoa oliko vanhalla, mutta ainakin hengessä mukana ja ja banderolleja pitämässä vasemmiston mieleosituksissa. Mutta sitten isä Bunt totesi, että nyt hipiltä leikataan tukka ja hänet lähetetään Amerikkaan kunnon kouluun. Se saattoi olla virhe. Niin. Sieltä on no, oli mitassi... muuttunut mies takaisin. Sen jälkeen hän... Anakinista kasvoi sitten iso paha susi, joka hengittää hassusti. Jos mä ajatellaan, että tämmöisiä tabuaiheita on suomalaisessa yhteiskunnassa, niin mun mielestä Tämä Holmströmin lausunto menisi hyvinkin lähelle sellaista. Mm. Kauppalehti on otsikonut näin, että numerot ovat vain oire. Sairauden nimi on valtioriippuvuus. riippuvuus. Se kuulostaa sieltä, mitä Suomessa saa kyllä sanoa ääneen. Meillä on aika hyvä tämä sananvapauden tilanne. Heikelä koskelo voi sanoa näin, mutta ans olla, jos taloustieteen nobelisti sanoo näin. Niin on siellä pikkasen eri painoarvo siinä viestissä. Ja musta tuntuu, että. Mitä ylemmäs mennään pyramiidissa siinä, että ö, kenellä on ikään kuin tutkimukseen perustuvaa painoarvoa sanomisillaan, niin sitä suurempi hiljaisuus vallitsee tällaisten kommenttien suhteen. Mutta tota, otetaan vielä tähän tämä Minja Koskela mukaan, vasemmistoliiton kansanedustaja. Kun <coughs> ö, perussuomalaiset olivat hallituksessa esittänyt huolensa siitä, että STN, esittämässä ohjelmakokonaisuudessa ei käsitellä riittävästi maahanmuuton negatiivisia piirteitä. Niin siihen sitten, eli siis suomeksi sanottuna, perustus oli huolissaan siitä, että tätä rikollisuusasiaa ei tutkita akateemisesti. Että tulisi niinku vinottunutta tutkimusta, mikä ei sitten oikeastaan palvele sitä tarkoitusta, mikä valtiojohdolla on? Ei, joo. Niin siihen sitten Vasareiden Minja Koskela, jolla on siis tutkijatausta, kommentoi, että Mistä lähtien poliitikot ovat päättäneet tutkimuskysymyksistä? Hmm. Tuota, Ei taas... ne niin tavallaan päätäkään, mutta sitten jos tutkimusaineisto on läpeensä ää, tiettyä asianlaitaa ja tuntuu, että se sitä tehdään agendalla, niin ää, kyllä se voi ehkä vähän harmittaa. Niin ja sieltä lohditaan esiin tämä palomuuri ja, ja, ja siihen ikään kuin implisiittisesti vihjataan, että ää, nyt oikeistohallitus pyrkisi päättämään tieteen tuloksia ohjaamalla niitä poliittisesti, mutta eihän siitä ole kyse. Kyse on vain siitä, että minkälaisia hankkeita rahoitetaan, mitkä palvelee sitä tarkoitusta, mikä kulloisellakin hallituksella on. Sellaista tutkimusta, mistä Koskela puhuu, niin saa toki tehdä ja vastaisuudessakin ja toivottavasti sitä tehdään. Mä itse haluan olla sen verran optimistia, uskoa ihmiseen. Kyllä me uskon. Niin, kyllä mä uskon, että akatemiassa tutkijat haluavat selvittää nimenomaan totuuden ja pyrkiä pyrkiä saamaan sellaisen äh, totuudellisen kokonaiskuvan kullakin valitsevasta tilanteesta. Eli ideologia voi ohjata ihmisiä, koska tuo kriittisen diskurssianalyysin, äh, hefen Teun Van Daikin mukaan, ideologian luonne on sellainen, että se ensimmäiseksi piilottaa itsensä ideologian uskovalta. Eli siitä tulee näkymätön monelle ihmiselle, jotka siihen kytkeytyy, mikä on sellainen mm. niin kuin salavihkainen keino, millä tavalla äh, ideologia vaikuttaa meissä ihmisissä. Niin äh, kyllä, mä haluaisin uskoa, että tuota, totuudellisuuteen pyritään. Mutta Savolainen antaa täällä toisenkin vaihtoehdon, että mistä saattaisi olla kyse. Mielestäni tässä on ehkä selitysvoimaa tässä ajatuksessa. Hän kuvailee siis tätä suvaitsematonta ilmapiiriä, missä sallitaan vain yhdenlainen luenta, mitä tulee maahanmuuttoon. Tällaisessa ilmapiirissä ei suvaita tutkimusta, joka katsotaan pelaavan perussuomalaisten pussiin, riippumatta siitä, onko tulos tieteellisesti oikea tai väärä. Silloin harvoin kun tutkijat uskaltautuvat raportoimaan tilastoja esimerkiksi maahanmuuttajien seksuaalirikollisuudesta, akateemisen puhdasoppisuuden äänitorvet alkavat syyttää heitä kokonaisten kansanryhmien leimaamisesta eli rasismista. Tuli mieleen yksi rakennushanke, kun tämä pelkästään. Öö mitenkään persuihin liittyvä asia, vaan tämä on ikävä kyllä politiikan pimeintä ydintä. Eli miltä joku hanke saa sen toisen näyttämään? Et lyhyt esimerkki, Helsinki rakennettiin yhtä sellaista isoa projektia, jossa sitten oli vähän vastakarvaisuutta, ja me pohdittiin, että voisiko tässä rakentaa yhteiset ö, huoltotunnelit ja parkkihalliin erään toisen projektin kanssa, joka on jo tuossa vähän niin kuin paremmassa myöntätuulessa. Että olisi semmoisia hyviä synergiahyötyjä, että saataisiin päästä vaikka vähän halvemmalla ja saada parempi Just näin loppu. näin, voisi säästää esimerkiksi vaikka 10 jotain fyrkkaa siinä, että tehdään yhteiset tilat ja näin. Ja tota, ö, silloin... silloin Tuota, Helsingin kaupunginvaltuuston demarisiipi äänesti vastaan, koska se olisi saanut sen puolueen näyttämään hyvältä, joka aloitteen toi pöytään. Eli vaikka tiedetään, että se säästäisi yhteistä veronmaksajien rahaa, niin se, että joku toinen saa siitä sulan hattuun, on itse asiassa syy vastustaa sitä. Ja kuinka kusipäistä tämä voi olla tämä toiminta? Anteeksi, mulla lähtee taas laukalle. Ei anna mennä. Ei, ei kun mua harmittaa Politiikka tämmönen. on hetkittäin kontraproduktiivista, eli se tuottaa mm. just sellaisia tuloksia, mitä kukaan ei oikeastaan haluaisi, just siksi, että se on tuommoista mm. kuppikuntaista. Mä itse koen, että tässä kyllä tapahtui suomalaisessa ilmapiirissä jonkinlainen niin kuin ö, shokki oli tämä persyjen jytky vuosi taisi olla, oliko se 2011, 2011. Joo. niin silloin musta tuntuu, että moni pelästy täällä tuota Helsingin liberaaleissa porukoissa. Täällä valitsee semmoinen liberaali hegemonia, missä melkeinpä kaikki työtoverit ja akatemiaan kuuluvat ja rälssiin kuuluvat, niin voi ennalta olettaa, että kaikkihan me ajatellaan näistä asioista hiukan punavihreästi. Semmoinen niin avoin perussuomalaisuus on ollut melkeinpä mahdotonta tietyissä instituutioissa, mikä on nyt osa tätä oireyhtymää, mm. niin mä koen, ja. että silloin ilman, että kukaan keskusjohteisesti näin määräsi, niin koko tämä hallitsevaa, kutsutaan sitä nyt eliitiksi populistisesti mm -hmm. tässä, meni semmoiseen siilipuolustukseen, joka oli hyvinkin tunnepohjainen reaktio, ja se ei ole hellittänyt siitä asennosta näiden kymmenen vuoden aikana, vaan edelleen, mikä tahansa, joka hyödyttää perussuomalaisia, on asia, mikä pitää ampua alas. Ehkä johtuu myös osaltaan siitä, että perussuomalaiset on kuitenkin aika seminuori puolue. Vielä parikymmentä vuotta sitten niillä oli Vistbakka, Soini ja Toni Halme istumassa eduskunnassa. Ja tosiaan nyt 12 vuotta sitten niin, niin, niin tapahtui muutos. Ja kun äh, tämä politiikkahan tietysti ulottuu koko tähän virkamieskoneistoon, kaikkiin mahdollisiin virastoihin, kaikkiin mahdollisiin julkisiin instansseihin, mutta myös sellaisiin hankkeisiin, mihin myönnetään julkista tukea. Joten se palapeli on ollut äh, pitkältä osin äh, näiden vanhojen suurten pyörittämä palapeli. Niin kyllähän siinä mustasukkaisuus tulee välittömästi läsnä, kun tajutaan, että ei Jumala auta, että mehän pitää tälle porukalle antaa kans alkaa, alkaa niin kuin siivuttaa tätä kakkua. Jos sä niin, olit ne, heikon kielikuva, niin se on vähän niin kuin patogeeni, joka pyrkii immuunijärjestelmästä läpi. Koko <laughs> systeemi menee sellaiseen puolustustilaan ja hylkii sitä kaikin keinoin. Ja sitten, sä sanoit tuossa aikaisemmin siitä, että Suomessa tämä sananvapaus on öö, hyvällä tolalla. Ja okei, tietyillä asioilla se onkin. Me voidaan tässä jauhaa sun kanssa tavallaan aika kivasti. Mutta sitten jos katsotaan, niin, niin eihän tämä ole mitenkään uusi ilmiö tämä esimerkiksi tämän asian tutkimattomuus. Et jos kuuntelee Ben juttuja, näitä sotajuttuja sieltä 78-luvulta, minkälaisessa asemassa hän oli näin niin kokoomuslaisena politiikkona, kaikkien taistolaisten puristuksessa, niin väittäisin, että että tuollaisia tutkimuksia, missä olisi tutkittu esimerkiksi niin kuin neuvostoliiton suhteen haitallisuutta, niin ei olisi ikinä tehty. Eli, eli, eli siis kyllähän meillä on niin kuin pitkät perinteet tälle hyssyttelylle myös. On se sitten, mikä tahansa kuulunkin se aihe. Se on ehkä tällaisten pienikokoisten yksituumaisten kansojen helmasynti, jonka laiseksi lasketaan myös Ruotsi, mistä päästäänkin siihen, että miksi tämä savolaisen nostama näkökulma on arvokas. Niin on se, että Ruotsin tie, tämä tilanne, mihin Ruotsi on ajautunut, niin se johtui pitkälti siitä, ettei asiasta saanut puhua. Eli ei saanut käsitellä julkisesti sitä, mitä omilla silmillään näki. Ja kun sen annettiin jatkua sitten pari 30 vuotta, niin lopputulokset luetaan lööpeistä. Ja nyt sama on selvästi nähtävissä suomalaisessa tutkimusyhteisössä. Ja, ja tämä olisi nyt niin syytä tämä Ruotsin tie katkaista, ettei mentä sinne kaninkoloon samoja virheitä toistaa, jotka Ruotsissa selvästi tuottivat sellaisen lopputuloksen, jota kukaan ei halua. Ei varmasti vasemmalla eikä oikealla. Ja ikävä kyllä se ei välttämättä ole edes mikään lopputulos vielä, missä vaiheessa sitten musiikki katkaistaan ja katsotaan kuka ilman tuolia. Mä en tiedä mikä se kohta on, missä se lopputulos määritellään, mutta Hyvä pointti. tulevaisuus ei hirveän hyvältä näytä juuri tällä hetkellä. Mutta ollaan optimisteja. Koska kuningas on kuollut, eläköön kuningas? Suomalaisen pienyrittäjän oma pankki. Tervetuloa kaikkien aikojen kisa katsomoon!